Nuorena sitä luulee, että elämässä on jotain, mitä pitää tehdä. Ei taas! Mutta loppujen lopuksi aina on jotain lisää, mitä voi tehdä. Moi, pitäis tankata. Ja vähän äkkiä. Viimeksi mä luin mun lapsenlapselle kirjan. Mulla on itse asiassa se mukana, kun mä olin heitä vahtimassa. Tää on aivan mahtava isämies ja kaksoisolentokatastrofi. Mut Marko on naimisissa. Sä olet toinen nainen. Hei, mitä täällä tapahtuu? Mitä tapahtuu? Ei kukaan syö ketään, nyt takas sä. Ihanaa, kiitos. Oikein mukavaa päivänjatkoa ja tervetuloa.